Hanskokamera, mä näytän sen yhden glitchin, minkä minä näytin jo ihan pikaisesti. Tällä kertaa voin tehdä vaan sitä. Seuraavalla kerralla voin tehdä mun kaverin kanssa sitä, niin sitten te näette sitä toista glitchiä, mikä oli siellä. Mikä se oli, vaikka siellä sinisellä altaalla. Niin siellä. Mä aion tehdä tätä ja silloin kun mun kaveri tulee varmaan tänään, niin sitten me tehdään se toinen glitchi. Nyt mä yritän tehdä mun... What? Why that happened? I need to do it again. So I don't know how to do it again. No niin, mulla ei enää näköjään ole niin toinen. Ei. Jos mulla onnistuu, mä aion. Ai juma. Jos on vitsi. No, toi meni ihan pieleen.